Pensioner är ingenting annat egentligen än kommande lön som arbetsgivare och arbetstagare betalt in och vi förvaltar och det kallas pension. –1800-luku on Suomen vanhimmalle ja suurimmalle kaupungille Turulle muutoksen vuosisata. Ensin pieni etelän nousukas Helsinki vie Turun pääkaupunkiaseman, sitten Tuli vie suurimman osan Turusta. Mutta turkulaiset eivät luovuta. 1900-luvulle tultaessa Turun liikemiespiirit vetävät vahvasti yhtä köyttä. Kaupungin asema kauppa- ja liikekeskuksena Suomen suuriruhtinaskunnassa on turvattava. Vuosisadan vaihteessa kaupunkiin syntyy useita paikallisia liikepankkeja ja vakuutusyhtiöitä. Ajatuksena on luoda Turusta vakuutusalan keskus kasvavan Helsingin vastapainoksi. Det hände ju mycket i Finland, men det hände speciellt mycket i Åbo. Här var många familjer, många handelshus, entreprenörer. Veljekset Ernst ja Magnus Dahlström sekä Carl Julius Hartman ovat uuden jälleenvakuutusyhtiöhankkeen puuhamiehiä. Vuonna 1905 uusi vakuutusyhtiö aloittaa toimintansa komeassa asuntoyhtiö Verdandin talossa, joka antaa uudelle yritykselle myös kunnioitusta herättävän nimen. Liiketoiminta keskittyy aluksi tiettyihin vakuutusalan tehtäviin. Toimitusjohtaja Carl Julius Hartman tekee ulkomaanmatkoillaan Verdandia tunnetuksi ympäri Eurooppaa ja solmii lukuisia jälleenvakuutussopimuksia. Vajaassa 10 vuodessa Verdandista kasvaa kansainvälinen ja kannattava yhtiö, jolta riittää varoja myös kiinteistösijoittamiseen. Mutta muuttuva maailma haastaa vakuuttajan. Ensimmäisen maailmansodan aiheuttama inflaatio ja Suomen sisällissodan kauhut lisäävät vakuutustoiminnan merkitystä sekä ihmisten yksityiselämässä että yritysten liiketoiminnassa. 20-luvun alussa Verdandi ryhtyy myymään myös henkivakuutuksia. Verdandi markkinoi henkivakuutuksiaan myyntiagenttiverkoston voimalla. Asiakkaidensa valistamiseksi turvallisen talousajattelun erinomaisuudesta yhtiö ottaa käyttöön patentoidun säästökellon. Kellon tikitys kodin nurkassa on todiste isännän vastuullisuudesta. Vakuutus maksetaan kellopossuun viikoittain. Näin kello tikittää ympäri vuorokauden ja vakuutus on voimassa. De hem där det fanns en Verdandi-klocka så var också ett litet mått på att man hade förstått att spara och på det här sättet kanske det blev lite av en status i familjen också eller bland byn att vem var Verdandis kund och vem var inte. Henkivakuutusten määrä kasvaa tasaisesti. Verdandin henkivakuutusosastolla työskentelee 10 herraa, 11 rouvaa ja 20 neitiä. Vuonna 1933 yhtiö jaetaan uuden lain vaatimusten mukaisesti 2 itsenäiseen yhtiöön, jälleenvakuutusyhtiö Veritakseen ja henkivakuutusyhtiö Verdandiin. Samaan aikaan synkät pilvet nousevat talouslaman seurauksien kourissa kärsivän Euroopan ylle. Toisen maailmansodan jälkeinen niukkuus vaatii erityistä viisautta ja harkintaa vakuutusyhtiön sijoitustoiminnassa. Suurikin pääoma voi kriisien seurauksena hetkessä kutistua arvottomaksi. Kanske det är första gången man kommer till den insikten att det så att säga finns en kapitalbas hos försäkringsbolag och finansiella institutioner som var med och finansiera den här tiden för Finland, vilket var väldigt viktigt. Kiinteistösijoitukset varsinkin uusiin asuntoihin säilyvät sodan jälkeisenä vuosikymmeninä Verdandin sijoitustoiminnan pääkohteena. Sodan jälkeinen rakennemuutos tuo väestöä maaseudulta kaupunkeihin. Hyvinvointivaltiota rakennetaan voimakkaan teollistumisen ja laajenevan sosiaaliturvan voimin.
Vuonna 1961 säädetään Suomessa työntekijän eläkelaki. Verdandin toimitusjohtaja Konrad Ljungman näkee uuden lain tuomat kasvumahdollisuudet. Kun suomalainen työeläkelainsäädäntö säädettiin sitten 60-luvulla ja sitä on valmisteltu siellä 50-luvun puolella, niin meidän johtajat on ollut silloin mukana ja aktiivisesti mukana vaikuttamassa. Ja heti kun toimilupia on alettu myöntää, niin me ollaan oltu mukana. Sitoutuneiden asiakkaiden, laajentuneen omistuspohjan ja pitkin rannikkoa toimivan yhteistyöverkoston turvin Verdandi selviää alan suuresta rakennemuutoksesta kiitettävin arvosanoin. 1970-luvulla työeläkeuudistus ja yrittäjien eläkelaki antaa pienelle vakuutusalan toimijalle aivan uuden mahdollisuuden kehittyä ja laajentua. Samalla Suomen yli pyyhkii fuusioaalto, jonka jälkeen vakuutusalaa hallitsee 5 suurta yhtiötä. Pienen Verdandin itsenäisyyttä koetellaan moneen otteeseen, mutta toimitusjohtajuuden saaneen Konrad Ljungmanin pojan Kurt Ljungmanin johdolla yhtiö säilyy itsenäisenä. –1990-luvun alussa Suomi joutuu lamaan, mutta Verdandi selviää kuivin jaloin. Vi hade inte möjlighet ens att ta så mycket risker utan det var mera ränteplaceringar och sånt. Så att vi som då pensionsbolaget då hade kanske inte något större bekymmer då inte. Jatkuvuus ja sopeutumiskyky ovat olleet Verdandin ohjenuorana kautta yrityksen historian. Tämän kriisin jälkeen niin sijoitettiin paljon valtion obligaatioihin ja muuhun, niin pystyttiin jälleen rahoittamaan valtion rahatarvetta ja myöskin tätä suomalaista yhteiskuntaa, niin sanoisin, että siinä vakuutusyhtiöt kantoivat hyvin sen yhteiskuntavastuun, joka heille kuuluu. 90-luvun puolivälissä Euroopan unioni määrää vakuutustoiminnan jakamisesta vapaaehtoiseen ja lakisääteiseen vakuutustoimintaan. Joitakin vuosia myöhemmin Verdandi tekee uuden strategisen linjauksen yhteistyössä entisen Helsingin säästöpankin nykyisen Aktian kanssa. Henkivakuutusten myynti oli siirtynyt pankkeihin. Ja siinä oli hyvin luonnollista, että siellä missä on kysyntää, niin siellä myöskin sitten hallinnoidaan sitä toimintaa. Verdandi oli siis liittänyt Aktian henkivakuutustoiminnan omaansa. Ja sen jälkeen myynyt koko henkivakuutustoimintansa takaisin Aktialle. Ja näin tullut pankin merkittäväksi omistajaksi. Samalla eläke- ja henkivakuutusyhtiö Verdandi muuttaa nimensä Veritakseksi. Miten meillä menee, niin on peilikuva kyllä siitä, miten Suomessa menee. Et siinä mielessä se on hyvin tärkeää, että Suomessa menee hyvin, suomalainen teollisuus ja suomalainen työntekijä voi hyvin. Tänään Veritas on puhdas työeläkevakuuttaja. Sillä on runsaat 100 työntekijää ja asiakaskunta koostuu suurimmaksi osaksi pienistä ja keskisuurista yritysasiakkaista. Jos katsoo Veritasta ja Veritaksen sijoitustoimintaa, niin voidaan sanoa, että vaikka olemme pieni yhtiö, niin olemme tehneet hyvää tulosta. Vi har en beställning äntligen. Jag själv tycker att vi är jättebra bevisat att det här systemet fungerar. Det behövs stora och små. Yli 100-vuotias Veritas on kulkenut pitkän tien ympäröivän maailman tuomien haasteiden ristiaallokossa. Ja 2000-luvun toiselle vuosikymmenelle tultaessa tulevaisuus näyttää vakaalta. Vi är med i tiden och vi vill vara med i tiden. Vi har alltid varit med i tiden. Och det är en sån styrka som styr oss. Jo, det kan låta patriotiskt om man tänker på Hartmanbröder eller gamla tider och fina kostymer, men det där, nej, det finns kvar den där, vi har våra rötter och de är vi stolta över.